tulee heti. Oh my god. Oikein paljon tervetuloa Uuden luukun pariin. Tänään jatketaan Hotmansin parissa. Viime kerralla meillä oli vieraana Krisu ja tänään meillä on ehdottomasti one and only Niko Saarinen. Mahtavaa. Mutta onko kakkosluukku? Ei ole kakkosluukku. Okei. Okay. Kakkonen olisi ollut niin jotenkin mun juttu, mutta... Hei, mitä kuuluu? Hei, kiitos, hyvää. Mahtavaa. Mä kuulin, että mulla on sun lempitubettaja. Niin olette. Sä istut täällä. Kyllä. Kyllä. Mä tykkään teistä tosi paljon. Meillä on yhteinen historia. Kippi sillä. Ootsä tulisen ruoan ystäväsi yleisesti? Ai et en! Miksi mä ajattelin, että sä oisit? Ei, mä oon aika nössä ruoan suhteen. No sit tästä tulee mielenkiintoinen tänne. Mut hei, tarjoilija! Joo! Ota Anna oikealta, tarjoilija aina vasemmalta. Mä annan vasemmalta. Oi, sä olit eka, ketä kysyy satsien kohdalla, että mistä saa tulla. Kiitos, kiitos tarjoilija. Jutellaan tänään vähän Nikon elämästä. Käydään läpi sellaisia asioita, mitä mekään ei tiedetä. Hei, saanko mä liittyä videoon? Tervetuloa. Kiva. Oikein paljon tervetuloa myös munkin puolesta. Ja jos et ole vielä tässä vaiheessa tilannut kanavaa, niin sähän sen teet. Siis tän on pakko olla YouTuben hauskin joulukalenteri. Tässä ei ole niinku joulusta vittu tietoakaan. Tää ei oo kovin joulun. Ensimmäinen sossi, Cholula Hot Sauce. 3600 skoville ja normaalista tabaskos on 5-7000 skoville. Siis voiko näihin kuolla? Ei. No ei, se vähän riippuu. On sen ikäinen jo, tiedättekö te? Ai niin, meidän pitää ottaa niin, tästä tääkin. Nyt te voi ottaa keski-ikäisen homomiehen kuolemaa vastuullenne. No niin, nyt toi ui tossa. Nyt lorahti. No niin. No ei oo eka kerta. Ei oo, aina menee reisille. Otetaan kippis illan ensimmäisellä. Lähetään haastattelun pari. Mistä sun ura lähti, Niko? No varmaan 2008 vuoden PP:stä. Mä luin yhden otsikon, siinä oli, että 2008 sut piti heittää ulos sieltä sen takia, että sä olit väkivaltainen. Pitääkö tää paikkansa? Jos se on väkivalta, että heittää viinilasin seinään, niin sitten joo. Me ei nimittäin katsottu PP, että sillä me oltiin 10. PP:hän oli aikaisemmin semmoinen formaatti, että sitä ei oikein saanut katsoa lapset. Mutta sitten vähän salaa katsottiin. Oliko silloin 24? Silloinhan se 24 oli semmoinen, että sä sait valita sen huoneen. Mä muistan, meidän kaudella oli vielä lanseerattiin suihkukamera, eli sai erikseen sen. Eli kun mennään aamulla suihkuun, niin sun puhelimeen tuli semmoinen ilmoitus, että asukkaat on mennyt suihkuun. Okei. Okay. What? Maksoiko se jotain? Makso. Et se oli aika suosittu palvelu. Oli kaikille runkkareille kyllä semmoinen hyvä. Siis joka vitun aamu tuli otsikot, oho, katso kuumat suihkukuvat. Ja sitten niistä oli kaikki screenshotit. Silloin tuli tää kaikki seiska media, mihin sä pääsit pyörimään joka ikiseen paikkaan vai? Niin, no en mä tiedä, pääsin, mutta jouduin. Mitä sä teit ennen vuotta 2008? Oli Lidlistöissä. Ihan tosi. Joo. Siis kassa vastaavana ja sit musta oli tulossa myymälä vastaava apulainen. Ja sit mä lähdin PP:ssä, mutta mä rakastin mun työtä. Oikeesti? Se on niinku mun haavea. Joo, mä tykkään tosi paljon. Seuraavana soosina salsa picante chile habanero. Ei, kippis. Olkaa hyvä. Kippis. Hyi Jeesus sentään. Hyi helvetti. Häh? Meillä tulee pitkään ilta tänään. Aivan hirveän makuinen. Siis makuinen vai tulinen? Sekä että. Muistatko, missä me ollaan tavattu sunkaan ekan kerran? Weekendi! Eikö ollutkin? Me oltiin legitäytetty just 18 silloin. Niin varmaan olitte, että olitte tosi pieni. Meistä on joku yhteiskuva, joku se... Niin muuten onkin! On! Mulla on se jossain puhelimessa. No. Tässä on se yhteiskuva. Totta, muistatko mitä silloin tapahtui silloin weekendään? Me oltiin aika paljon jäägermeisteriä silloin. Se oli helvetin hauska festari. Sä et varmasti muista siitä, mitä tapahtuu. Muistin. No! Oli semmonen tämmönen ote, mä olin tässä. Sä olit vähän tosta niinku käsi täällä, talutin sut metroa. Niin joo, mä olin ihan sikapäissään sillä. Silti en päässyt teille yöksi. Hyi! Toi oli uskomattoman kova, toi oli ihana. Tossa oli sitä testoa. Unohtu se Nikon feministisyys, et vittu. Chile habanero, mitäs koville tässä? 6000 skoville on meidän chile habaneros, ne on about samat. Mutta siis mitä noi asteikot on? Se on niinku tulisuusasteikko. Tabasco on siis se 5-7000, eli se mitä sä laitat periaatteessa mistä tahansa mihin vaan. Mä laitan nyt vähän, oikeesti. Tiedätkö, mun on pakko laittaa vähän. Sä laitat sitä sen verran kun sä haluut. Kippis. Kippis. Tää on hyvä. Onko sulla ollut jotenkin ajatuksena, että silloin 2008 lähtien, että sä oot tehnyt jotain, millä sä oot pyrkinyt pysyä pinnalla? Tai oot sä jossain vaiheessa silleen alkanut miettiä, että mun on nyt pakko skarppaa, että sä et voi olla ihan idiootti? Mä sanoin, että silloin ekat vuodet 2010-2011
hyttutaan tulista. Silloin mä ehkä ajattelin, että miten mun pitää pysyä pinnalla ja pitää pysyä. Silloin PP-pyörä koko ajan tuli koko ajan uusia PP-tyyppejä näin. Mut sit aika äkkiä mä tajusin, että okei, että mulla on joku yhteys niin kuin suomalaisiin, että en mä katoos julkisuudesta. Joten ei mun tarvi tehdä työtä sen eteen. Niin kuin kaikki ne mahdollisuudethan tuli mulle niin kuin kultalautasella. Kaikkihan haluaisi nykypäivänä, kun ne menee reality-tvseen, niin kaikki ne mahdollisuudet, mitä mulle tuli. Mullehan tuli kutsuja joka tv-sarjaa ja lehdistö oli innoissaan, mutta nykyään mä mietin lähinnä sitä, että mitä mä voisin tehdä, etten mä olisi niin relevantti. Mut mitä tapahtui niiden vuosien aikana, niin mä en oikeesti muista, koska mä olin niin vitun huka sitteni kanssa. Mä tein ja mä tartuin kaikkeen, mitä mulle ehdotettiin, ihan typeriä juttuja, mitä mä en ikinä tänä päivänä enää tekis niinku. Ja sitten myöskin mulle aina sanottiin, että tää loppuu, että tää ei kestä loputtomiin, että jääks sä niinku, että maks vuosi. Niin sit totta kai ihminen ajattelee silleen, että okei, hei, mä oon nyt vuoden ns julkis, no vittu tehdään ja koetaan, tiiäks, että joo, sit joo. Mä palaan Lidlin kassalle ja mä oon ihan fine. Siistiä. Meillä on 4 vinksiä jäljellä vielä. Nyt alkaa mennä isoa poikaa sitten. No niin. Tuo helpottaa. Siis helpottaa toiko? Ihan helvetisti. Ei, mutta silleen, että sä poltas hengität leipää tämän kautta. Oikeesti, se on filtteri. Mm. Dirty dicks. Ja tän kanan aikaan me voidaankin puhua vähän homoudesta. Ihanaa. 21 000 skoville. Mitä? Kusetaks sä? En. 21 000. Miksi tää näin hyppäsi? Se nyt vaan pomppas. Mut siis onkohan joku semmonen levelimäärä, että ihan oikeasti ihmisen lähtee vaan vittu tajuu? Tää on semmonen, mikä vittu potkaisee jälkikäteen. Ei välttämättä, siis kun nää soosit ei mene aina sen mukaan, että jos siinä on enemmän skovilleen, niin se ei tarkoita, että se on välttämättä vitusti tulisempi, kun nää potkaisee eri tavalla. Toinen potkaisee silleen helvetin kovaa ja sit tulee nopeasti alas ja toinen on semmonen, että siinä kestää vähän niin, aikaa. Eli tää on semmonen, mikä kestää, koska tää ei potkassu heti. Nää on mietoja vielä. Älä roope! Tosi hyvä, älä roope! Joo, ei oo eka kerta, kun mä kuulen tota. Silloin, kun tulit kaapista ulos, oliko se vaikeeta? Mä tulin kaapesta ulos PP:ssä, niin oli. Ihan tosi. Mä tulin ulos sieltä ulkomaailmaan, niin sit mun homoudesta olikin tehty aika iso juttu. Sit sen tajus vasta, että mitä on tehnyt. Niin se oli joo, aika vaikeeta. Periaatteessa mun oli niinku vaan pakko. Ja mä nyt olis siellä voinut feikkaa niinku 1,5 kuukautta, että joo, mä oon hetero. Mutta mä muistan, että päivää ennen kuin mä menin PP, eikö sinä iltana kun menin PP:seen, niin mä sanoin sen mun äidille. Kyllähän aina ehkä oli sen tiennyt, että silloin mä sanoin sen ääneen. Mitä jengi kohteli sua esimerkiksi se, että sä oot tullut yleisesti PP:ssä kaapistulossa? Tuliko siitä jotain? No miettikää, että kävelette, niin kuin mä asuin silloin Keravalla, että menette Keravan Prismaan ja mä sanon, että joka ikinen ihminen puhuu sulle. Joka toinen puhuu niin kuin hyvää ja joka toinen huutaa sun perään, että vitu homo, tapa itses. Pitääkö toi paikkansa, että noi, yleensä noi, ketkä huutelee sulle niin kuin vitu homo tai whatsoever, niin onko se yleensä vanhempia ihmisiä ja varsinkin miehiä? No miehet joo, mutta niin mä oon huomannut, että skidit huutelee tosi paljon. Ihan varmaan. Yksi äijä on koittanut ajaa niin kuin pyörätuolilla mua niin kuin perään, niin kuin semmoisella, mikä se on, sähköpyörätuolilla mun päälle. Ja huusi, että vitun homo, ja mä juoksin pitkin Itäkeskusta, saatana, pakko on sitä, ja se vaan tuli. Se oli niin koominen tilanne, jälkikäteen kun mä mietin, että ihan hirveä. 3 viikkoa viimeksi oli niinku tosi hirveä kohtaaminen. Mä oltiin niinku Mäkkärissä mun friendien kanssa, ja kun 14-vuotias poika lähti niinku juoksemaan meidän auton perään, hakkas meidän ikkunoita ja huusi, että sä vitun homo palat helvetissä. Mitä? Joo. Oho. Ja sit siis mun kaveri, niinku, niin se oli jopa niinku vaarallinen tilanne, että se kundi ei jäänyt niinku sen auton alle, koska se roikkui niinku tyyliin meidän vittu sivupeilissä. Mut kun toi on mun mielestä ihmiselle, joka on hetero, niin kun ei kuule tommosia asioita. Toi on mun mielestä ihan sairasta. Ja no me oltiin kohokukkien studioon, meillä oli tekokynnet tosi joku aika sit ja käytiin vähän samaa keskustelua niin kuin tästä transsetistä, niin että ihan helvetisti tulee lokaa niskaa. Ja se on mun mielestä ihan absurdia, miten paljon sitä tulee. Ja noin niinku radikaalisti. Ja mikäs koville? Ei hirveesti. Sano. 112 000. Mitä? Te ootte sairaita! Tää on melkein nyt kippiksen aika. Nyt alkaa mennä kovaa settiä. No ottakaa ilo irti. Oh my god. Joo, lähittäs heti. Oh my fucking god. Heti. Oh my. Paljonko sä teet pyrkkaa vuodessa? Mä en tiedä. Näin hyvin nähtävästi. Mä en hoida itse mun rahaa syötään, mitä mä oon maailman huonoin syötä. Eli sulla on kirjanpitäjä tähän? Joo, ja sit on henkilö, ketä tekee kaikki niin kuin kirjanpitäjän kanssa yhteistyötä. No mistä sä teet rahat? Yksi isommista. Ai jumalauta. Ei jumalauta. Sulla on puolikas vinksi jäljellä. Tää hittas ihan vitusti. Oh, tässä ei tultu kyselemään. Podcasti. Joo. Some. Ne muodostuu niin monesta. Podcasti, some, TV-työt. Miehiltä. Saisinkin helvetti. Jos mä saisin jokaisen mun panolta rahaa, niin mä olisin vittu miljonääri. Mitä vittua oikeesti? Vittu sä oot kova jätkä, kun sä oot vetänyt tätä. Thanks man. Respect. Toi jäpä veti sen viimeisen, se oli, että ei oikein tuntunut. Mietin, millainen se on sängyssä.
Mä en tiedä, miksi nämä menee tähän, mutta kyllä mä vähän nyt mietin. Kun me myytiin meidän podcasti ensi vuodelle, niin silloin se on niinku kiistatta niinku asia, mistä mä en ole ikinä elämässäni tiennyt niin paljon kuin siitä. Vitun kova. Se on siis oikeesti, toi on mahtava. Riittääks teidän seuraavaa vielä? Ei vitus vielä. Ihan pari minuuttia. Riittääks Nikolla ylipäätään ottaa seuraava vahvempi? Kyllä mun on pakko. Yes! Mahtavaa! Palataan vähän taaksepäin. Sä olit BBS 2008, niin, mut millä sä teet fyrkkaa silloin? Koska ei ollut IG, ei ollut tai ei oli ollut IG, mutta et ei ollut kaupallisia yhteistyötä, ei ollut podeja, ei ollut tubeskene, ei ollut iso. Toi on muuten totta, ja mä aloin miettimään, että mitä vittua mä tein. Mut tiedättekö, että silloin oli blogi. Ja mulla oli blogi. Sitten tehtiin aika paljon aina uutisia, klikkiotsikoita. Joo. Ja silloin niin kun jengin oli helppo mennä uutisista sinne niin kun blogiin. Ja silloin niin kun oli noita ad-linkkejä. Niin sitten kyllä niistä niin kun sai niin kun satoja euroja. Että jos nyt puhutaan tuhansista, niin silloin sai satoja euroja. Mutta se oli siihen aikaan vielä iso juttu. Ja sitten mä olin Maikkarilla niin kun vakituisena työntekijänä, kun mä olin niin kun chattiin tein. Sitä ennen kuin pääsit kertoa tästä Maikkarin chatista, me otetaan nyt kyllä seuraava soosi. Sori jätkät, vaikka teille nyt ei pallit kestä, täältä tulee uusi soosi, koville määrä, 650 000. Mä en oikeesti ymmärrä, miten pitun kova jätkä Krisu ja sinä olette ollut, kun ne teki tämän saman jutun. Maikkarin chatti, sä oot ollut siellä. Tuliko sehän hyny? Tuli sieltä rahaa. Ei niin paljon kuin nykyään, mutta tiedättekö, sit taas se on niin vaikea suhteuttaa, että 10 vuottahan sitten elintasot oli erilaisia. Mutta onneksi me päästään nyt viimeisen vinksin pariin, ja tätä teidän täytyy laittaa runsaasti. Ja Niko ei lähde tissuttelemaan, kun huomaa, että ei se olekaan niin tulista loppupeleissä, jos sitä laittaa tosi vähän. Sano se volttimäärä. No tässä on yli 1 000 000. Ei ole totta! Tässä on yli 1 000 000. Kippis. Olkaa hyvä. Oliko tämä meidän ensimmäinen tämmönen niin kuin lounas? Oli. Oli. Nautiskelkaa, tuntekaa se tulisuus ja antakaa sille runtua. Heti. Ai jumalauta. Tulee heti. Ai vittu täällä. Oh my god. No Niko, kun puhuttiin tosta perseestä, mennään aika syvään päätyyn. Pimeää onkaloa. Niin kummin päin se on? Kummasta sä tykkäät enemmän? Siitä, että sä saat olla määräysvallassa vai siitä, että joku muu on määräysvallassa? Puhutaanko me nyt seksistä vai ylipäänsä? Seksistä. Siis tiedätkö sä, jos... Tykkään olla enemmän top. Ihan tosi. Joo, ja se tulee aina yllätyksenä kaikille. Sähän oot semmonen oikein power bottom, helvetti. En ole. Piu! Mut sit jos mulla on niinku joku semmonen vakkari, niin sit sen kanssa mä tykkään niinku tehdä kaikkea. Mut oliks toi nyt niin paha tai viime? Ihan vitun paha. Kyllä mun mielestä se tuli tosi äkkiä. Mut hei, pakko antaa sulle respektiä siitä, että menit tohon viimeiseen asti ja otit sen viimeisen dipin siihen. Ja kunnolla, eikä semmoista baby dippi, mikä toi kakkona oli. Tää oli kyllä hyvä kakko. Hei vittu. No mut hei, siitä shoutouttia jengille, ketkä ehkä tästä innostuu vähän enemmän. Me palataan taas seuraavan luukun parissa. Iso kiitos Niko, että jaksoit tulla pyörähtää täällä meidän toimistoon ja vedit ihan jäätävän kova suorituksen. Hyvä setti kyllä. Hei, kiitos kutsusta, ootte hauskoja ja jatkakaa tätä loppuelämänne. Nähdään taas huomenna kello 12 uuden joulukalenterin luukun parissa. Muista ottaa meidän YouTube-kanava haltuun painamalla tilaa-nappia. Ja haluatko sä sitten podin vai IG:n seurantaa? Ihan sama. Nikon linkit löytyy alhaalla. Joo, laittakaa, kuunnelkaa meidän podcast. Ja jos sä et ole vielä tsekannut Koukusvippiä, Niko oli siellä, ei puhuta siitä sen enempää. Jos kiinnostaa, niin sekin linkki löytyy alhaalta. Me nähdään ensi luukun parissa. Ciao.